Oli varmaan joku kesä 2016, jota mä just kasvoin varmaan sitten pituutta tai jotain, koska näköjään mitään hallintaa omiin raajoihin ei ollut. Joo. Elämä lapselle -konsertissa ajattelin treeneissä, että toi lavan etuosa on nyt aika tommonen tumma. Pitäisikö siihen vetää joku teippi tai jotain, etten mä niinku niin astu siitä alas. Koska Elämä lapselle -konsertit on syksyllä, niin mä tiesin, että kesällä mä olin tullut jo 5 kertaa niinku lavalta alas muutenkin. Että täällä on niinku mahdollisuus siihen. Kesken biisin ohi. Onneksi siinä oli semmoinen kamera, semmoinen kisko. Joo. Jonka kautta mä pääsin sit hyppäämään niinku takas lavalle. Niin se parkkourasit sille? Vai niinku kaaduit sä suoraan alas? Mä kaaduin suoraan niinku näin alas, sit siitä sille ding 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 ylös. Meidän faija on aika useasti sellainen, että se niinku aina kommentoi. Hän laittoi mun WhatsAppissa viesti, että hieno veto. Oh. Tiedätkö tälleen? Sit mä olin, että oliks jotain mitä sä et niinku nähnyt? Niin. Meidän faija vaan, että ei. Sit mä tipuin lavalta aika pahastikin vielä. Ei näkynyt. Sit mä kävin ite kattoo sen, niin kraanakamera kuvas yleisöä.